moi. Poliisi on pop. Nimittäin eilen eduskunnan kyselytunnilla poliisilla oli paljon ystäviä. Mutta tosiasia vaan on se, että Marinin vasemmistohallituksen budjettiesityksessä poliisilta puuttuu ihan siitä minimitasosta 30 miljoonaa euroa. Tämä on siis aivan käsittämätöntä. Tilanteessa, jossa hallitus ensi vuonna ylittää budjettikehykset 900 miljoonalla, jossa velkaa otetaan näillä näkymin vajaa 7 miljardia, ja jossa joka päivä, kun avaatte sanomalehden, ai niin nykyään luetaan verkossa, niin siellä ministerit kertoo, miten ne laittaa lisää rahaa erilaisiin hyviin tarkoituksiin, satoja miljoonia, niin poliisille ei löydy 30 miljoonaa. Tämä on valtiovarainministeripuolue keskustan ja tämän hallituksen arvovalinta. Toinen vanha aihe. Muistatte hyvin, että viime eduskuntavaalien alla kaikki puolueet paitsi kokoomus ryntäsivät lupaamaan hoitajamitoituksen vanhuspalveluihin, nimenomaan tällaiseen kodin ulkopuoliseen ympärivuorokautiseen hoivaan. Keskustelu oli syntynyt, kun oli osoitettu epäkohtia vanhusten palveluissa näissä laitoksissa, ja kaikki puolueet, paitsi kokoomus, sanoivat, että kun laitetaan hoitajamitoitus 0,7 potilasta kohti lakiin, niin tämä asia korjaantuu. Kokoomus jäi yksin. Sanoimme, ei se ole niin yksinkertaista, että laitetaan joku desimaali lakiin, vaan pitää katsoa kokonaisuutta. Ei pelkästään laitoshoitoa, vaan kotihoitoa, omaishoitoa. Mistä rahat, mistä hoitajat? Kannattiko olla yksin oikeassa? Opetus ei ole se, että pitää olla aina samaa mieltä kuin muut. Päinvastoin, toivoisin, että politiikassakin rehellisyyttä ja myös vaikeiden asioiden sanomista ääneen arvostettaisiin. Mutta aika moni arvioi, että tuon vuoksi me emme voittaneet viime eduskuntavaaleja, varsinkin kun ihmiset luulivat, että vastustamme yksinkertaista ratkaisua hoitajamitoituksen merkitsemistä lakiin sen vuoksi, että haluamme puolustaa näitä yksityisiä palveluntarjoajia. Tulin tästä vakuuttuneeksi, kun vaalien alla kiersin, muistan Hämeenlinnassa Forssas. Jengi ei uskonut, kun mä sanoin, että ei tästä ole kyse. No, mitäs nyt? THL kertoo, että ei, hoitajamitoitus ei voi toteutua, koska ei ole hoitajia. Ja se ei auta, että laissa on joku desimaali, jos ei ole hoitajia. Mitä sitten tehdään? Nyt ollaan tilanteessa, jossa olisi vanhuksille paikkoja tietyissä laitoksissa, mutta ei voida ottaa asiakkaiksi, koska ei ole hoitajia. Pidetään kotona aivan liian vaikeahoitoisia vanhuksia kotona. Kyllä me tarvitsemme monien muiden keinojen ohella, tarvitsemme myös maahanmuuttoa. Näitä muita keinoja on tietysti myös työolojen ja palkkojen kohentaminen hoitoalalla. Mutta kun kaikkialta pikkuhiljaa puuttuu väkeä. Eli se, mitä vuosittain tulee uutta väkeä työelämään, on vähemmän kuin se, mitä poistuu. Eli maahanmuuttoa tarvitaan, enkä voi ymmärtää, että perussuomalaiset vastustaa työperäistä maahanmuuttoa, paitsi jos tienaa vähintään 3 000 kuussa tai enemmän. Mutta jotta me saamme tänne työperäistä maahanmuuttoa, kyllä meidän pitää myös katsoa peiliin. Jos tämä on kovin rasistinen yhteiskunta, eli vierastetaan ulkomaalaisen näköisiä, tai vierastetaan niitä, joilla on ulkomaalaisen oloinen nimi, niin kuin mulla, eivätkä he pääse edes työhaastatteluun, niin ei se kyllä edistä sitä, että tänne hakeuduttaisiin töihin. Tätä tarvitaan. Ei muuta tällä kertaa. Moi!